Moi, mä haluaisin lukea sulle yhden viestin, jonka sain vastaanottaa opiskelijalta. Moi, kiitän sinua siitä, että kun olin aiemmin syksyllä vähän masentunut, niin kutsuit mua tulemaan yhteyteen, mikä auttoi mua, ja että olen saanut jakaa asioita, jotka ovat huolestuttaneet. Olet auttanut muun muassa ymmärtämään Jumalaa ja hänen armoaan viime aikoina, mikä on taas auttanut pääsemään mua jaloilleni. Ja just tämmöisen rinnalla kulkemisen sun tuki mahdollistaa, missä ihmiset saa yhteydessä muihin oppia tuntemaan Jumalaa ja Jumalan rakkautta. Me tehdään myös töitä nuorten ja lasten parissa. Me halutaan tukea seurakuntia ja innostaa työntekijöitä. Semmoinen toiminnallinen kerhopaketti on tulossa, jossa tutustutaan Jeesuksen supersankarina. Kiitos, että olet meidän tukena. Kiitos tuesta.